Ei hätää, mulla on paksumpi paita. Mä voin Tämä voin repiä tuon hupun veksi. Sieltä niinku sen valkoisen auki. Joo, laitat niin päästä. Eikö näin, että saa selkään pitkin terän tänne käden. Ei. No niin, ei lopuksi vaan aikaiset vauhtia. Juuso, kuvaa. Joo. Oi, näin rannattua. Vittu! Ei ollu ees kaukana! Kuulemma, jos näissä niinku umpinaan teillä tää pää, niin näistä lähtee ilmat pihalle niin hitaan. Hyvin kova, pidätte kireet. Skenarion alkuun, viihettä! Tässä on myös Heikki Kerkasieri. Sitä ei laske. Karjala saa korotteen tästä laidasta. Tää tuli hyvää väliä. Parhaimpaa väliä oikeastaan. Kyllä, nyt on iskuarmeija. Tätä näyttää oikeesti ihan pätevä. Eli tiedetään, että nää ryhmät ei oo puolta. Kyllä me siitä tiedetään, jokainen tietää, mutta että kaikki on hyvin, jos vaan pysytte aggressiivisena. Helvetin hyvin rynnäköitä. Keihässä pusaa huutamalla Jeesusta. Joo. Sininen! Saani sää nuoren. Punainen rivi! Pojat! Kumpi oppe? Valtteri, rivi kuntoon! Me kierrotaan ne kilpien paikat. Eli osasto alasin. Ottakaa Kilemoa. Alasin! Eli me sidotaan, mutta mikäli hämäläisten hirmihyökkäys ei pure, niin sitten me lyödään vihollista päähän. 2 minuuttia skenaarion alkuun. Tikkaa sieltä ylhäältä maatiin. Okei, mennään hitaasti maahikaisen nopeuden mukaan. Ei lähdetä kiireesti. Meillä ei ole mitään kiirettä. Skenaario on alkanut. Korjalla eteenpäin, tosti tahti! Tästä skenaariosta ei merkata palautelappuun kuolleita. Teillä pysyy myös älyttömän hyvin toi niinku, tavallaan uudeksi ryhmäksi niinku toi tavallaan pelisilmä siellä suuntaan, että mihin suuntaan pitää rintaman suuntaan osoittaa. Koska teillä on varmaan niinku, loppujen lopuksi aika optimivarustus ton niinku, sekasorrossa taistelemiseen. Sitten kun tuolta tulee kaikennäköisiä outoja osastoja läpi sieltä. Pitää noiden 3 saada. Eihän tää oo mikään sohu, jos me otetaan 3 jees. Numerot ei oo hyviä. No mutta ne annettiin 3. Alkuun on noin 10 minuuttia vähän alle. Äpärät oot tehtänyt juomaa tästä.
varmaan tässä yksinkertaisesti niin, että Karjala ottaa toisen puolen metsästä ja Perkele toisen puolen ja yritetään mahdollisimman yhdessä päästä kontaktiin. Ainakin tuo äskeinen meidän hyökkäys, niin me niinku hajottiin keskeltä 2 pakkaa ja sitten voitettiin täällä oleva taistelu, kunnes sitten te ja Vishnu tulitte ja kolasitte loput jämät. Jos me laitettaisiin linjat yhteen näin, tai mä en tiedä mitä te teette. No. Me laitetaan armeijat yhteen näin ja me ainakin oltaan näin. Joo. Jos Imperator tulee sieltä kaukaa. Tää on niin sivuttain vaan ja... Tarkoitus on antaa niin tämmönen shokkiherätys tässä näin. Yritä suoraan kylkeen koko armeijan voimin. Oi vittu. Katsotaan miten se menee. Tuosta hyvältä. Tulee paljon juoksemista ainakin. Varaa kuoppii tosi. Joo, amputoitu polvet alaspäin. Sen takia meillä on. Pikaluusinta ja siirtykää lähtöpaikkoihin. Laadasta pikaluusinta, siirtykää lähtöpaikkoihin.